Me ollaan tällä hetkellä jo Chiang Thaimaassa. Me ajateltiin palata hieman ajasta taaksepäin, kun oltiin vielä Kuala Lumpurissa Malesiassa. Ja kertoa teille, että mitä meille tapahtui meidän ekoina päivinä. Eli 27 matkustustunnin jälkeen saavuttiin Kuala Lumpuriin ja meidän majoituspaikkaan. Ja päätettiin lähteä siinä sitten hetken lepäämisen jälkeen niin viettää uutta vuotta tuonne KLCC-parkkiin kaikkien muiden paikallisten malesialaisten kanssa. Ja sieltä tultiin sen jälkeen sitten takaisin meidän majapaikkaan. Otettiin muutamat drinkit siinä ja oltiin käymässä nukkumaan, kunnes tapahtui jotain aika yllättävää. Oltiin tosiaan siinä sängyllä lepäilemässä ja jotakin siinä puhelinta räpläilin ja katsoin sitten siihen mun tyynyyn. Sieltä mönki joku semmonen ruskea pikkuinen kaveri. Ja mä sanoin IP:lle, että mikähän tuo oikein tossa on. Ja sitten mä että ei kai se vaan lutikka oo. Sitten IP, että no ei oo varmastikaan. Ihan unenpöppyrässä siinä. Ja sitten mä että onko nyt ihan varma. Sitten IP katsahti siihen toisen kerran ja joo, sitten alettiin katteleen lutikoiden tuntomerkkejä googlettamalla ja kyllähän se sitten lutikka oli. Jouduttiin sitten lähtemään yön selkään silloin 2 aikaan yöllä ja etsimään uutta majapaikkaa itselle. That sucks. Onneksi oltiin molemmat varauduttu siihen, että näin voi asiassa käydä ja se ei meidän reissu onneksi hetkalta. Ja seuraavana päivänä jatkettiin reissua ihan puhtaalta pöydältä ja aloitettiin tutkimaan tarkemmin Kuala Lumpurin. Ollaan menossa käymään ostarilla hankkimassa vähän viime hetken tavaroita. Esimerkiksi diilarit pitääkö ostaa uudet ja Kuala Lumpur on hyvä paikka siihen, koska täällä on ihan sairaan eeppiset ostoskeskukset ja jos ei jotain täältä löydy, niin sitä ei varmasti tarvi. Tää on pikkusti jouluhässäkä. Ei ihan Oulun valkea. Ehkä pärjää. Silloin kun on 25 € päiväbudjetti, niin ei kannata hirveästi haaveilla, että kävisi jossain Swarovskilla tai Cartierillä tai Saint Laurentilla. Länkkäriruokaakin on saatavilla. Tultiin tänne paviljoniin alakertaan. Ettiin meidän optikkoliikettä, mutta täällä on 1 miljoonaa aasialaista syömässä. Linssit löytyy. Minä etsin mulle housuja. Lähetettiin Saralle housuja, kun se otti Suomesta ostaa, niin onneksi täältä löytyy samat liikkeet kuin Suomesta. Jos käytätte Lussin kosmetiikkaa, niin se löytyy täältä. Me rahattiin omat saippuapalat Suomesta ihan turhaan. Joo. Onkohan täällä semmoista miesten nurkkausta olemassa? Nyt ollaan menossa nytkin tommoselle Tokyo Streetille ja toivotaan, että löytyisi joku elektroniikkakauppa, koska mun pitäisi ostaa kameraa. Laturi ja toiseen kameraan akku. Saapa nähdä. Mitä sille on tapahtunut? Tää on parempi. Sara ja sen kissat. Näytä sitä koiraa vielä. Voiko se pahoin? On se ehkä vähän pahoin voivan näköinen. Tultiin tämmöiseen johonkin krääsäkauppaan. Täällä on niinku ihan sika-alpaa, täällä on vaikka mitään tavaraa. Löytyy siinä tämmöstä nail clipperistä. Eurolla. Nyt me etsitään Saralle uutta katulompakkoa. Tästä lähtee edukkaaseen vähän yli euron hintaan. Eipä löytynyt vieläkään laturi. Ei täältä kyllä löydy mitään. Hyvä meininki, kun
Kuala Lumpurissa ei oo kävelyteitä, vaan on kävelysiltoja. Tämmöisiä ilmasiltoja, mitä pitkin pääsee kävelemään eri paikkoihin. Taas uusi ostari ja etsitään Sonin liikettä edelleen. Vähän sapuskaa. Taimaalaista tänään. Sitten reissu eka Pattaan. On Malesiassa aika kallista. Tääkin pisse maksaa melkein 2 € kaupassa. Seuraavaksi me päätettiin lähteä käymään Patuluolilla, jotka on Kuala Lumpurin yksi suosituimmista ja suurimmista nähtävyyksistä. Sinne matka junalla kestää noin tunnin ja se maksaa vaan noin 50 €, eli ei todellakaan ole kallis reissu. Patuluolat on hindujen pyhä paikka, jossa on hindutemppeleitä ja alttareita rakennettu 3 eri kalkkikiviluolaan. Näistä luolista isoimpaa pääsee tutustumaan ilmaiseksi, mutta jos haluaa mennä käymään myös näissä 2 muussa luolassa, niin kannattaa varata mukaan noin 10 € käteistä. Paljon apinoita, jotka on oppinut vähän huonoille tavoille. Ne varastelee ihmisiltä ja repii ihan niinku pussitkin rikki täällä. Pitää pitää huolta niistä panoista. Kaiken ton ydinkeskustassa juoksemisen jälkeen päätettiin ottaa itsellemme uusi majapaikka täältä vähän keskustaan ulkopuolelta, vähän hienommasta residenssistä. Ja ollaan nyt sitten menossa syömään meidän vikaa illallista semmoseen intialais-malesialaiseen
paikkaan ja katsotaan löydetäänkö me sieltä sitten jotain syömistä. Saattaa olla niinku vegetarian restaurantti ja sit siellä saattaa olla niinku vegetarian chicken menulla, niin se on vähän silleen hämäävä meininki, mutta katsotaan mitä tämä ilta tuo vielä tullessaan. Oli yksi tän reissun, itse asiassa tän Kuala Lumpurin ruokailujen halvimpia. Se maksoi yhteensä 18 ringittiä ja me maksettiin vähän tippiä. Niin se tuli maksaa noin 2 € per naama, juomineen, päivineen, kaikki. Chillaillaan tää viimeinen ilta Malesiassa ja lähdetään huomenna sitten kohti Thaimaata. Seuraavia kuvia, seuraaviin tunnelmiin.